Mika Granlund, mikä biisi lannoit muuten tuosta ruudun tuomolle, mikä lähti soimaan, tämä vai? Poika saunoo on biisin nimi ja se soi tää nyt. No varmasti ja poika varmaan tänään saunoo, kuvaile vähän tunteita. No ihan vielä. Nyt poika saunoo, se kylpäisee laulaa ja huutaa, kannusta champagnea, meidän poika on tullut kotiin. Nyt poika saunoo, se valvoo, se riikkuu ja rällää, katsella mällää, meidän poika on tullut kotiin. Mikä, miltä nyt tuntuu? No mikäs tässä? Ei älkää laittako sitä partavaahtoa sille! No niin, sitten mennään. Kysy joku klassikko. Totta, no miltä nyt tuntuu? Ihan hyvältä. Tunnu olet tää pois! Tuomo Ruutu, että miltä tuntuu olla osa Suomea nyt ja voitettiin mestaruus. Tämä on iso jytky! No niin, siinä tuli vastaus.